Lemmikit on hirveän tärkeässä osassa ja mä, oon, mä oon suunnitellut erilaisia, niin jos kissoille nyt puhutaan, niin mä oon niille niitä kiipelypuita, mutta koirilma aika paljon tehnyt niitä petejä ja rakentanut mdf niin MDF:stä laitoja ja muuta ja päällystä. Niitä, et kyllä mä en hirveästi, mutta semmoinen ehkä 15 tämmöistä koiran ihanaa petiä on tehnyt. Mutta koirat on aika nirsoja, että mä en tiedä mikä siinä on, onko mä käytän liikaa hajuvettä, kun mä oon niitä kosketellut tai jotain. Et ehkä se kannattaisi isännän pyöriä siinä, että tulee tutut Tai sitten se koira, kun se pikkuhiljaa siinä rähmii, niin ehkä löytää sitten sen paikan. Ja tietenkin sekin on ollut ongelma, että niillä koirilla on ollut ne vanhat sängyt siellä. Niin se on se tuttu. Ihan samalla tavalla kuin miehelle varsinkin se oma sohva, jos se lähtee pois, niin se uusi sohva ei pitkään aikaa tunnu hyvältä. Se on oikeasti sama eläimellä. Eli mies ja koira on vähän samanlainen, että se lempipaikka, eli sohva tai sitten sen koiran oma pikku peti, niin ne on oltava ne tutut turvalliset. Mutta jos jossain vaiheessa nekin on niinku päässyt matkan päähän, niin sitten täytyy vaihtaa uusia. Se sisään on aina vähän ongelmallista.